Kevin Keegan. Representing Holland, number 9, Rudy Kroll. Also from Holland and the Cosmos, number 11, Johan Mayskin. Representing Austria, number 12, Bruno Petzai. From France, number 14, Michel Platini. Number 15, from Italy, Paolo Rossi. Representing Italy, number 19, Marco Tardelli. From West Germany, number 21, Harald Schumacher. And from Italy, number 22, Tino. Josef Benglas, the coach of the European All-Stars from West Germany, Jupp Kerwall, and the playing captain of Europe from West Germany, number 2, Franz Beckenbauer. And now, for the rest of the world All-Stars, from Kuwait, number 1, Faisal Al-Dakil. From the United States and the Cosmos, number 3, Rick Davis. From Algeria, number 4, Lakhdar Belloumi. Representing the United States and the Cosmos, number 5, Giorgio Chinaglia. From Peru, number 6, Jaime Duarte. From Brazil, number 7, Falcao. Roberto Figueroa. Representing Brazil, number 9, Junior. Also representing Brazil, number 10, Zico. From Japan, number 12, Yasuhiko Okudera. From Brazil, number 14, Oscar. From Colombia, number 15, Astolfo Romero. Representing Mexico, number 16, Hugo Sanchez. Number 17, from Brazil, Socrates. From Honduras, number 21, Julio Cesar Arzu. From Cameroon, number 22, Thomas Nkono. The assistant coach of the rest of the world All-Stars, from Brazil, Antonio Ferreira. The
coach of the Rest of the World All-Stars, also from Brazil, Tele Santana. And the honorary captain of the Rest of the World team from Brazil, Edson Arantes de Nascimento Pelé. Ja sitten maali sen viimeistelee Tsiikko, numero 10. Ja näin on muu maailma siirtynyt ottelussa 1-0 johtoon, kun ottelun ensimmäistä puoliaikaa oli pelattu hieman yli 28 minuuttia. Ensin kärjessä Kinalia, George Kinalia järjestelee tilannetta, syöttää tuonne oikealta. Sieltä tuli kova laukaus, sen teki Sanchez ja Zop. Ei onnistunut torjumaan tilanteen kuin puoli. Katkot ovat toistaiseksi olleet poissa. Ja siinä täydellinen hassi Euroopan joukkueelta. Ja niin Bellumi pääsee kuin varkain viemään muun maailman joukkueen. Keegan. Ja Keegan onnistuu kaventamaan 1-2. Siinä oli kyllä hieno eurooppalaisyhdistelmä. Nopea. Antonioni. Ja maalivahdille tapahtui nyt kyllä paha lipsahdus. Thomas Nkomo oli siinä nyt ehkä hiemankin liian ylimielinen ja Antonionin laukaus menee kuin varkain tuonne maaliin. Ja näin on Eurooppaa siirtynyt ottelussa, nyt uskalla sanoa tai uskaltaisin ja uskallankin sanoa, ratkaisevaan 3-2 johtoon, kun peliaika on jäljellä enää vain noin 1.5 minuuttia. Mikäli ei sitten tuota jatkoaikaa ole tullut tai lisäaikaa ole tullut, eli ottelun 88 minuutin kohdalla Antonioni on vienyt Euroopan tässä ottelussa. Hätäinen syöttö vielä siinä ottelun viimeisillä hetkillä ja niin erotuomari viheltää pilliinsä ja tämä järjestyksessään kolmas UNICEFin Italian ensimmäisen liigan ottelu. Suorana lähetyksenä Italiasta USA:han, ei vähiten tietysti.